Se on semmonen asia se fasismi. Tai rasismi, mikä se nyt onkaan, että sen kanssa ei pelleillä. Se on ovela. Miksi mustalaisista saa huono sukelluspuku? Se on täynnä puukonreikiä! Mustalainen neekeri tippui katolla, kumpi oli ensin maassa. No mitä väliä? Mitä tulee, kun neekeri? Mikä on mustalaisen raskausviesti? No se, kun pesee pillua ja lähtee kelloranteessa. Suomalainen, ruotsalainen ja norjalainen meni saarelle. Ja norjalainen ampui ne kaikki. Vitu hullu, ei tuo nyt ollut hauska. Mustalainen, venäläinen ja neekeri istuivat autossa. Kuka ajoi? No poliisi! Red roses too. Pojat ei piirrä I see prinsessoja. them you, for me you, and I think to myself, Tunne yhtään mitään. what a wonderful world. Onko kukaan nähnyt hakkaraista? I Teuvo! see skies are blue and clouds are white. The brightness of day, the dark say good night, and I think to myself, Kalpa what putos a tuossa. wonderful Teuvo! world. Teuvo!